No niin, tässä ollaan tulossa rantaa ja eihän siellä muuta kuin norsut on uimassa. 2 pikkunorsua ja niiden hoitajat pulikoi siinä rantavedessä. Tyylikästä. Yritetään päästä vähän lähemmäs. Siinä ne pärskii. Ihmiset ottamassa kuvia innoissaan. Tyylikkääseen aikaan saavuttiin. Watch out up! Ja sitten ne tuli tähän näin. Hello! Hello! Siinä on norsu! Siinä on... Juma! Morjes! Savadikrap! Chang! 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 Sillä lailla.